Moikka! Onko toiveissa vahvemmat jalat niin, että porraskävely, lattialta nousu tai vaikka ylämäkien kävely siellä ulkona sujuisi paremmin? Tervetuloa mukaan tekemään tätä jalko- ja lihaskuntoharjoitusta, missä me harjoitellaan tehokkaasti jalkojen isot lihasryhmät läpi. Minä olen fysioterapeutti Neppi ja seuraavaksi lyhyen alkuverryttelyn jälkeen tehdään lihaskuntoharjoituksia. Näissä lisävastuksena voit ottaa mukaan nilkkapainot, käsipainot tai kahvakuulan. Lisäksi tarvitset myös selkänojallisen tuolin. Tämä harjoitus on kuormitukseltaan hieman raskaampi. Jotkut liikkeet saattavat vaatia hieman sitä tekniikan opettelua myös, joten huomioithan tämän, jos olet vasta aloittamassa liikuntaa tai vaikka sinulla on voimakkaita nivelkipuja. Huomioit taas niitä omia tuntemuksia ja tee harjoitus sen oman kunnon mukaan. Jos sinulta löytyy kotoa jotkut sopivat jumppatossut, niin tämän päivän liikkeitä varten voi olla hyvä laittaa nuo tossut sitten jalkaan. Saat siellä jaloille, nilkoille hieman tukea sitten päivän lihaskuntoliikkeitä tehdessä. Aloitetaan sitten alkuverryttelyn kanssa tästä marssien. Tavoitteena on saada taas vähän verenkiertoa vilkastettua siellä, erityisesti jalkojen lihaksissa, ja valmisteltua niveliä sieltä päivän liikkeitä varten. Hyvä, vaihda sitten sivuaskeleeseen. Kädet voi olla siellä sivuilla tai sitten voit ojentaa käsiä eteen ja vetää taakse. Tänään me tehdään aina liikepareina noita lihaskuntoharjoituksia. Eli aina yhdessä liikeparissa on tällä kertaa 2 liikettä, jotka kuormittavat niitä samoja lihaksia. Hyvä, pysäytä liike, jalat vierekkäin, nouse varpaille. Varpaille nousu ja takaisin alas. Tällä tavalla, kun me kuormitetaan niitä samoja lihasryhmiä hieman eri liikkeillä, niin me saadaan tehoa lisättyä siihen harjoitukseen. Tämän vuoksi on myös tärkeää kuulostella vähän siinä liikkeitä tehdessä, että miltä ne tuntuu siellä jaloissa. Tuntuuko, että tulee hieman liikaa sitä kuormitusta vai onko se ihan sopivanlaista sinulle? Hyvä, pysäytä taas jalat paikalle ja lähde uudelleen marssimaan. Kädet heiluu siellä hyvin mukana. Niin kuin aina näissä jumpissa, tietenkin niitä omia tuntemuksia on hyvä kuunnella sen jumpan aikana, mutta sitten vähän myöhemmin, niin kuulostele vaikka sitten huomenna myös, että miltä se tämä rutiini tuntui tehdä, että oliko se sopiva kuormitukseltaan. Hyvä, ja sitten kädet sinne sivuille, uudelleen sivuaskel. Nyt voit tehdä liikettä hieman nopeammassa tahdissa. Kädet joko roikkuu siellä sivulla tai sitten eteen ja taakse. Saadaan sitä hengitystä, sydämen sykettä kanssa vähän kohoamaan tässä, kun otetaan nuo kädet mukaan. Noin, pysäytä sitten jalat sinne paikoilleen. Tarkista, että jalat on lantiolevyisessä haara-asennossa. Sieltä joustat hieman polvista ensin ja sitten tehdään kyykistyksiä. Voit samalla ojentaa käsiä hieman eteen ja tulla takaisin. Eteen ja ylös. Lämmitellään sieltä polvia. Teet sen syvyisen kyykyn, mikä tuntuu siellä hyvältä. Tänään me siirretään noissa liikkeissä aina vähän sieltä suoraan liikkeestä toisiin, niin huomioi myös, että vaikka kyse on lihaskuntoharjoituksesta, niin se myös saattaa kohottaa sitä sydämen sykettä. Näin, pysäytä jalat sinne paikalleen, kevyt potku eteenpäin vuorotellen. Joten jos tuntuu, että se alkaa vähän liikaa puuskuttamaan, niin pysäytä vaan videon välissä, pidä pieni tauko, minuutin tai 2 ja sitten taas palaa liikkeiden pariin. Hyvä. Ja sitten taas pysäytetään jalat sinne paikalleen. Voit vähän sieltä taputella reisiä. Noin. Vedä vielä muutaman kerran polvea sieltä oikein ylös kunnolla. Polvea koukkuun ja samalla nostetaan sieltä vähän lonkasta jalkaa ylöspäin. Noin. Sitten ravisuttele vähän jalkoja ja voit hörppäistä vettä, jos haluat. Sitten siirrytään lihaskuntoliikkeiden pariin. Ota tuoli, lisää nilkkapainot jalkoihin ja sitten startataan. Sitten kun on nilkkapainot siellä jaloissa, niin aloitellaan ensimmäisen liikeparin kanssa. Liikkeet ovat polven ojennus istuen sekä tuolilta ylös nousu enempi sen yhden jalan varassa, eli yhden jalan seisomaan nousu.
Jos tiedät, että normaalikorkuiselta tuolilta se yhden jalan varassa nouseminen ei onnistu, voit vaihtoehtoisesti tehdä tavallisia seisomaan nousuja, tai ehkä tällä kertaa suosittelen ottamaan sinne sen jonkun tietosanakirjan vaikka korotukseksi sinne tuolille, jolla saat helpotettua vähän sitä nousua, mutta silti tehtyä liikkeen aina yhden jalan varassa. Mutta sitten aloitetaan. Ota hyvä ryhdikäs asento. Aloitetaan oikealla jalalla. Ojennat polven suoraksi. Pieni pito ilmassa ja laske takaisin alas. Ojennus ja alas. Tänään me tähdätään sinne 8-12 toistoon näissä liikkeissä. Minä pyrin aina ohjaamaan tässä sen 10 toistoa. Nyt koitetaan laskuissa pysyä mukana. Mutta jos sinusta tuntuu jo, että se vastus mikä sinulla on, että 8 toiston kohdalla lihaksissa tuntuu siltä, että et jaksa yhtään enempää, niin jätä vaan siihen toistomäärään. Näiden liikkeiden olisi tarkoitus olla niin raskaita, että jaksat tehdä sen 10 toistoa, mutta 15 toistoa olisi esimerkiksi jo ihan liian paljon. Laske jalka alas, siirry tuolissa hieman eteenpäin ja tuodaan oikea polvi hieman enemmän koukkuun. Nyt me ponnistetaan sillä oikealla jalalla hieman enemmän. Vasen on siellä edempänä. Hyvä. Kunnon kaivutus eteen ja sieltä ponnistus ylös ja takaisin alas. Nyt tässä voit jo muutamien toistojen myötä, jos on tuttu liike ja tämä onnistuu helposti, niin voit halutessasi ojentaa, viedä vielä sitä vasenta jalkaa hieman enemmän sinne eteenpäin. Sillä tavalla haastaa sitä liikettä. Tai sitten voit ottaa tähän rintaan kiinni lähistölle kahvakuulon tai käsipainon. Mutta hyvin voi tehdä tämän ensimmäisen kierroksen vielä vaikka ilman sitä lisävastusta. Ojennus takaisin ja myös alaspäin tullessa pyrin jarruttamaan sitä liikettä. Ojennat siellä ylhäällä selän, lantion suoraksi, ajatukset myös sinne pakaraan, jännität pakaraa sieltä tiukaksi. Vielä kerran, nousu ylös. Hyvä. Ja sitten takaisin alas jarruttaen. Vaihda jalkojen paikkaa nyt niin, että tehdään vasemmalla jalalla ensin polven ojennukset. Ojennus ja takaisin alas. Pidä selkä hyvässä asennossa siellä. Muista hengitellä koko ajan tässä jumppaa tehdessä. Sitä nopeasti huomaa, että alkaa hieman huohottamaan, hengästymään, jos se hengitys ei siellä virtaa rauhallisesti koko ajan liikkeitä tehdessä. Hyvä. Vielä 4 kertaa ojennetaan polvi suoraksi. Hyvä. Ja sitten lasketaan jalka sinne alas. Siirry taas hieman eteenpäin siinä tuolissa. Tuo vasen jalka nyt lähemmäs. Tuolia oikea jalka siellä edempänä. Ja sieltä kallistat vartaloa eteenpäin. Paino tulee sinne vasemmalle jalalle ja sieltä ponnistat ylös. Ja hitaasti jarruttaen takaisin alas. Ylös ja takaisin alas. Tässä me tehdään nyt nämä liikkeet vuorotellen per puoli, mutta jos haluaisit vielä vähän tehoa lisää tähän harjoitukseen, niin voisit lisätä ne molemmat nilkkapainot ensin toiseen jalkaan, jolloin saisit siihen polven ojennukseen vähän lisävastusta ja sitten tekisit molemmat 2 sarjaa liikkeitä ensin toisella jalalla ja sitten toisella jalalla. Se on yksi keino, mitä voit vähän siinä kokeilla, haastaa niitä jalkojen lihaksia. Hyvä. Vielä kerran ylös. Noin. Ja sitten takaisin alas. Päästä jalat siihen viereen. Taputtele hieman sieltä reisistä. Siinä oli ensimmäinen kierros näitä liikkeitä ja sitten tehdään vielä toinen. Tuu vaan hyvänä alkuasentoon polven ojennusten puolesta ja sieltä jatketaan saman tien. Polvi ojentuu ja takaisin alas. Vedä nilkkaa aina koukkuun ja ajatukset, että se polvi tulee suoraksi. Etureiden lihakset siellä jännittyy tiukaksi. Vielä pari kertaa ojennukset ja sitten tulee uusi kierros yhden jalan nousuja. Ja myös tässä harjoituksen aikana, jos
tuntuu siltä, että polvet alkaa vaikka väsymään, voi vaihtaa ne seisomaan nousut niin, että teet 2 jalalla sen ponnistuksen. Mutta sieltä taas oikea jalka koukkuun, paino jalan päälle ja sieltä ponnistus ylös ja takaisin alas. Seuraa sitä polven linjaa, että se menee samaan suuntaan siellä varpaiden kanssa. Ylös ja takaisin alas. Kädet voi olla siinä rinnan edessä tai ihan roikkua siellä sivuilla. Pyrit kuitenkin tekemään, tämä on seisomaan nousuharjoitus, minkä tavoitteena on olla jalkojen lihaskuntoliike, joten aina kun mahdollista, me pyritään tekemään se mahdollisimman vähän käsillä auttaen. Hyvä, vielä kerran ylös. Ja myös tässä on hyvä semmoinen rauhallinen suoritustahti, ettei tule semmoisella heiluriliikkeellä haettua siihen sitä vauhtia ja helpotettua sitä liikettä. Sitten toinen puoli vielä. Polven ojennukset ensin. Ojennus ja takaisin alas. Ojennus ja alas. Ja tässä todellakin, kun liikkeen nimikin on polven ojennus, jalkaa ei tarvitse lonkasta pyrkiä nostamaan yhtään sen korkeammalle. Tärkeintä olisi, että tulee se polveen mahdollisimman suuri liikerata. Eli polvi ojentuu ihan suoraksi saakka siellä ja sitten aina täällä välissä tulee ihan koukkuun saakka. Ja vielä kerran. Hyvä. Pysäytä jalat sinne paikalleen, vasen jalka lähemmäs tuolia, oikea vähän sinne eteenpäin ja sieltä eteenpäin taivutus ja ponnistus ylös ja hallitusti alas. Hyvä. Viimeisiä seisomaan nousuliikkeitä tehdään. Pyri sieltä ponnistamaan, pyri jarruttamaan mahdollisimman hallitusti sinne istuma-asentoon takaisin. Vielä kerran käydään siellä alhaalla ja noustaan sitten ylös. Hyvä. Jää sitten seisomaan. Vähän voit ravisutella jalkoja, taputella sieltä reisiä ja aina voit välissä ottaa hörpyvettä, jos siltä tuntuu. Sitten me siirrytäänkin seuraavaan liikepariin, missä me keskitytään takareiden ja pakaran seudun lihaksiin. Meillä on liikkeenä polven koukistus ja 1 jalan maastavetoliike. Varsinkin tuo jälkimmäinen, jos on sinulle vieraampi, niin opettele hieman tekniikkaa, älä välttämättä ota siihen lisäpainoa mukaan, mutta siirrytään sitten suoraan niiden liikkeiden pariin. Tuu seisomaan siihen tuolin selkänojan taakse, ota tukea sieltä tuolista. Ensin tehdään polven koukistusta. Tässä lähtöpisteessä tuo toista jalkaa ihan hivenen verran taaksepäin, hieman sieltä lonkasta, ojennat jalkaa taaksepäin. Varpaat on siellä lattiassa kiinni. Ja sieltä lähdet koukistamaan polvea kantapäätä kohti pakaraan ja takaisin alas. Taas koukistus ja takaisin alas. Pyri pitämään se selkä hyvässä ryhdikkäässä asennossa, selkä suorana siellä ja koukistus ja takaisin alas. Kuulostele, miltä ne takareidet tuntuu. Joskus ne on vähän heikommat lihasryhmät verrattuna sinne etureiteen. Jos alkaa tuntua yhtään semmoista krampin tunnetta tai muuta, niin pidä sitten vaan taukoa. Hyvä. Vielä kerran. Koukistus ja takaisin alas. Hyvä. Sitten tuli se 1 jalan maastavetoliike. Ota siis käsipaino käteen, tue siihen tuolin takareunalle. Äsken jos aloitit tekemään polvenkoukistuksia oikealla jalalla, niin jätä se oikea jalka siihen paikalleen. Koukista hieman polvea ja sieltä vasen jalka lähtee taaksepäin. Paino tulee siellä reiden ja säären edessä ja sieltä ojennus takaisin ylös. Pyri pitämään katse siellä alaviistossa kohti lattiaa. Polvi pysyy siellä samassa asennossa, koukussa. Lantio menee taakse. Selkä pysyy suht suorana tätä liikettä tehdessä.
Alaspäin mennessä pitäisi siellä takareidessä tuntua venytyksen tunne ja sitten sieltä kun ojennat ylöspäin, se on se työvaihe ja siellä takareisi, pakaralihakset tekee töitä. Hyvä. Vielä pari kertaa. Jos tämä on sinulle uusi liike, niin ei hätää. Voi vaatia se tekniikan opettelu myös hieman aikaa. Hyvä. Sitten seis. Laske paino hetkeksi aikaa sinne sivuun ja tehdään toiselle puolelle ensin ne koukistukset ja sitten tuo yhden jalan maasta veto. Ota tukea taas sieltä tuolista. Hyvä ryhdikäs asento. Vähän voit tuoda jalkaa taaksepäin sieltä lonkasta. Varpaat on lattiassa kiinni ja sieltä koukistus ja alas. Koukistus ja alas. Pyri pitämään selän asento suorana. Pidä se tuki sieltä tuolista, vaikka tasapainon puolesta pysyisit pystyssä ilmankin, mutta tällä me saadaan se asento varmasti hyvin maadotettua siihen lattiaan ja muutenkin, ettei tarvitse sen tasapainon puolesta kamppailla yhtään. Ja ei tavallaan mene sitä lihastyötä yhtään sinne energiaa turhaan sinne tasapainon hallintaan, kun meillä tässä tavoitteena on kuitenkin se lihasvoiman kasvattaminen ja näiden lihaskuntoharjoitusten tekeminen. Hyvä. Ja sitten seis. Tuo jalka. Nyt minulla oli se vasen jalka. Vasen jalka jää sinne paikalleen. Otetaan se paino sinne vasempaan käteen nyt. Ja sieltä koukistat hieman vasenta polvea. Oikea jalka lähtee taaksepäin ja tulee takaisin viereen. Jos liike on tuttu ja sitä on helpompi tehdä niin, että käsi on vaikka lantiolla, niin tässä liikkeessä voit tehdä niin. Mutta ihan hyvä, jos opettelet, niin tässä ottaa se pieni tuki sieltä tuolista. Ja taas muistutan ajatukset siinä, että se ylösnousuvaihe on se työvaihe. Siinä voit vähän ajatuksissa painaa vaikka kantapäätä lattiaa vasten ja saada siitä oikein hyvän tuntuman sinne takareiteen ja ojennat aina sen selän. Lantion sieltä suoraksi, jännität pakaralihasta siellä yläasennossa. Ja sitten taas seis. Laske hetkeksi aikaa se paino pois. Voit vähän ravisutella sieltä jalkoja. Tämä oli ensimmäinen kierros näitä kahta liikettä ja sitten tehdään sama juttu uudestaan. Eli palataan takaisin sinne tuolin taakse. Hyvä asento. Jalkaa ensin hieman taaksepäin, varvas sinne lattiaan. Sieltä me saadaan haettua sinne jo vähän sitä lonkan loitonnusasentoa, vähän tehoa siihen koukistusliikkeeseen. Mutta jos se tuntuu pahalta, voit tehdä nämä polven koukistukset niin, että se jalka on lähtöasennossa siinä ihan lonkan alapuolella. Koukistus ja takaisin alas. Vielä muutama kerta. Ja todellakin taas se, että mikä se polven liikkuvuus on, niin sen mukaan tietenkin tässä teet. Jos se ei nouse ihan niin korkealle, ei haittaa. Tärkeintä olisi kuitenkin, että saat sinne takareiden lihaksiin tuntuman tästä liikkeestä. Hyvä. Sitten taas ota se paino käteen tai jatka ilman painoa. Haet sieltä oikea jalka jää paikalleen tukijalaksi, polvi hieman koukussa ja sieltä lähtee toinen jalka taakse ja takaisin ylös ojennus. Tässä voi kokeilla hyvin kahvakuulaa, jos sinulta löytyy. Siitä saa hyvän otteen tätäkin liikettä tehdessä. Ja kun tekniikka tulee tutuksi, niin voi haastaa niitä lihasvoimia, ottaa vähän raskaammankin tuntuisen painon sinne käteen. Eli tärkeää on myös muistaa se keskivartalon tuki sieltä. Jännität vähän vatsalihaksia tässä liikettä tehdessä, ettei selkä pääse kipeytymään. Samalla tässä tulee niitä selälihaksia harjoitettua. Hyvä. Vielä pari kertaa tälle puolelle. Sitten seis. Taas hetkeksi aikaa paino pois. Tässä kohtaa me ollaan suunnilleen. No ei nyt ihan vielä, kohta ollaan puolessa välissä jumppaa, niin muistutan, että jos alkaa tuntua, että se hengitys alkaa vähän liikaa puuskuttamaan, niin aina voi ottaa sen pienen oman lisäpaussin tässä välissä ja vähän se tasoittaa sitä hengitystä.
pysäyttää videon vaikka siksi aikaa. Hyvä. Ja sitten vielä toinen puoli, viimeiset polven koukistukset. Sieltä koukistus ja alas. Hyvä. Sieltä rauhallinen liike ja vähän sitä rauhallisuutta myös siihen palautusvaiheeseen, jos saat hieman jarrutettua sitä palautusta. Hyvä, ja vielä kerran. Noin, hyvä. Sieltä taas paino käteen, viimeiset maastavetoliikkeet sieltä. Hae hyvä asento, jännität vähän sitä napaa kohti selkärankaa ja sieltä alaspäin ja nousu ylös. Tässä liikkeessä se katsen ei tarvitse minua katsoa ruudulta koko ajan. Katse voi olla hyvin siellä alaviistossa, eteenpäin suunnattuna. Voi ehkä jopa katsoa sieltä, etsiä jonkun sopivan pisteen, mitä tuijottaa. Sillä tavalla saa sitä tasapainoa vähän fiksoituu paremmin paikalleen. Silloin myös se niskan asento on hyvässä linjassa sen muun selkärangan kanssa. Vielä tehdään muutamat kerrat. Toivottavasti siellä takareisissä ja pakaroissa saat tämän liikkeen tuntumaan. Todellakin polvi pysyy siellä suunnilleen samassa asennossa, eli lantio menee taakse ja takaisin sinne ylös. Sitten voit laittaa painon hetkeksi aikaa pois sivuun ja me siirrytään kolmanteen liikepariin jo. Se on meidän ehkä viimeinen tämän tyyppinen liikepari, missä me vähän niitä samoja lihasryhmiä kiusataan. Siinä me tehdään jalannostoa sivulle päin sekä sitten kosketuksia sivuttaissuunnassa. Eli näissä harjoitellaan niitä lantion asentoa ylläpitäviä lihaksia, mitkä on tärkeitä erityisesti siellä tasapainon hallinnassa, kävellessä, kun myös sitten nämä lihakset ovat myös tärkeitä polvien kannalta, koska jos se lantion tuki ei ole riittävä siellä, niin saattaa se polvi pettää hieman sisäänpäin ja näiden lihasten heikkous saattaa myös aiheuttaa siis polvikipuja. Aloitetaan sitten näiden liikkeiden kanssa. Voit ottaa sieltä tuolireunasta tukea niin, että kummallakin kädellä pidät tuolista kiinni. Minä olen vähän tässä sivussa, niin näet kun teen liikkeitä. Eli sieltä jalannosto suoraan sivulle ja takaisin alas. Tarkista heti ensi alkuun, että ne varpaat osoittaa suoraan eteenpäin. Silloin me saadaan se liike sinne keskimmäiselle pakaralihakselle hyvin tuntumaan. Tukijalan polvi on hieman koukussa, siellä tukijalan reisi tekee töitä. Hyvä, vielä jatketaan muutama toisto. Noin, vielä viimeinen kerta. Hyvä. Ja sitten liikeparina tälle puolelle tehdään ne kosketukset sinne sivulle. Ja nyt tässä seuraavassa liikkeessä se jalka, joka pysyy paikallaan, on se, joka tekee töitä. Eli nyt jos nostit tätä, kumpaa jalkaa nostitkaan, niin aseta se jalka sinne tukijalaksi ja koukistat hieman sitä polvea. Ja sitten sieltä toisella jalalla täpäytys, kosketus sinne sivulle. Hyvä. Täältä pyrit hallitsemaan sen lonkan asennon koko ajan niin, ettei se lonkka pääse pettämään yhtään putoamaan sinne sivulle. Reidelihakset tekee myös siellä töitä. Polvi on hieman koukussa. Pyritään tekemään tässä se 10 kosketusta, mutta jos sinusta alkaa tuntumaan jo ennen sitä siltä, että täytyy ojentautua, että se lonkka siellä väsyy, niin ota tarvittaessa se tauko sitten jo hieman aiemmin. Hyvä, vielä kerran. Noin, ja seis, ojenna sieltä suoraksi, vähän ravisuttelet, taputtelet. Ja sitten toinen puoli. Ensin jalannosto sinne sivulle ja viereen. Ja taas tarkistat, että se selkä pysyy suorana, ei kallistella sivuttaissuunnassa. Lantio, tukijalan puolen lantio pysyy siellä, se ei putoa yhtään. Tukijalan polvi on siellä myös sopivasti hieman koukussa, reidelihakset tekee töitä. Hyvä, nosto vielä sivulle ja takaisin viereen. Ja nyt taas se jalka, mikä äsken teki töitä, niin se jää sinne paikoilleen. Eli
päästät vähän se polvia koukkuun sieltä. Ja sitten toinen kädet voi olla vaikka siinä lantiolla tai otat sitten tukea, jos tarvitsee. Ja sieltä lähtee päkiällä täpäytys, kosketus sinne sivulle ja takaisin viereen. Pyri kuulostelemaan sitä lantion seutua, että lonkka ei putoa yhtään sieltä sivulle päin. Reidelihakset siellä tekee töitä, tuntuu jännittyneiltä. Ja muistat hengitellä kanssa tässä tehdessä. Ja sitten seis. Jalat vierekkäin, ojentaudu suoraksi. Vähän taas ravisuttelet, taputtelet sieltä reisiä, lonkan seutua. Hyvä. Jos tarvii ottaa vesihörppy, ota pieni hörppy ja sitten taas jatketaan liikkeiden kanssa. Uusi kierros tätä liikeparia sinne lonkan ulkosyrjille. Tärkeät liikkeet tehdään vielä kertaalleen. Alkaa tämä jalkojen lihaskuntoharjoitus lähenemään loppuaan, mutta sieltä ota tukea tuolista, hyvä ryhdikäs asento ja jalan nosto sivulle. Taas se toinen puoli, mitä äsken käytit, niin vaihdetaan taas. Ja samalla tavalla kuin tuossa aiemmin niissä polven ojennuksissa ja yhden jalan nousuissa sanoin, että jos haluat sitä lisähaastetta, testata vähän, että miten ne lihakset jaksaisi sen painavemman painon kanssa, niin nämäkin liikkeet voi hyvin tehdä sillä tavalla, että pistät ne molemmat painot sinne samaan jalkaan ja sitten teet ne molemmat 2 kierrosta liikkeitä sitten sillä samalla puolella. Se tulee kuormittavammaksi tietenkin, kun tehdään samat lihakset työskentelee siinä perätysten. Silloin ehkä siinä sarjojen välissä hyvä pitää hieman taukoa. Hyvä. Ja sitten seis. Ja taas minä asettaudun vähän tänne toiseen suuntaan. Minulla tämä oli tämä oikea jalka, joka teki töitä. Nyt se jää paikalleen. Tullaan hieman alaspäin ja sieltä kosketus sivulle ja takaisin viereen. Kosketus ja viereen. Hyvä. Sieltä vielä tehdään viimeiset toistot, kosketukset sivulle tälle puolelle. Ehkä se siellä vähän jo polttelee, tuntuu pakaran seudussa. Hyvä. Pysäytä liike, ojentaudu suoraksi, ravisuttele. Ja vielä viimeinen satsi näitä liikkeitä. Sieltä haetaan hyvä asento, hengitä syvää sisään ja puuhallus ulos. Minäkin tässä tarvin pienet välihengitykset ja sitten jatketaan. Sieltä nosto sivulle ja takaisin viereen. Muistutan taas varmaan, niin kuin joka kerta muistutan tätä liikettä tehdessä, tarkista, että ne varpaat on suoraan eteenpäin tai sitten vähän käännät lonkkaa sisäkiertoon niin, että varpaat sojottaa hieman sinne sisäänpäin. Tämä sen takia, että jos nostat jalkaa sieltä varpaat edellä, niin lihakset, mitkä työskentelee, niin tulee sieltä ne lonkan koukista ja töihin vähän mukaan enempi. Ja silloin me ei saavuteta sitä liikkeen tavoitetta, eli sitä keskimmäistä pakaralihasta, mitä me halutaan harjoittaa tällä liikkeellä. Pysäytys, vähän taputtelet ja sitten jätetään se äskeinen töitä tehnyt jalka sinne paikalleen tukijalaksi. Hieman päästät jalkaa koukkuun, voit ottaa tukea, jos tarvii. Ja sieltä kosketus sivulle ja viereen. Sivulle ja viereen. Kiinnitä huomiota, työnnät sieltä tukijalan lantiota vähän ylöspäin siinä määrin, että ei pääse sieltä yhtään putoamaan. Hyvä hallittu asento siellä. Sivulle ja viereen. Vielä viimeiset muutamat toistot jäljellä. Hyvä. Noin ja seis. Voit vähän ravisutella sieltä jalkoja, taputella reisiä. Tässä kohtaa oikeastaan, jos haluat, niin voit napata ne nilkkapainot sieltä jaloista pois. Sitten meillä onkin vuorossa päivän viimeinen lihaskuntoliike. Tässä ei ole ihan samalla tavalla tuota liikeparia kuin noissa aiemmissa liikkeissä, mutta otetaan tässä sitten vähän loppuun pohkeita sekä reiden ja pakaralihaksia kokonaisuudessaan.
Tämä liike saattaa olla hieman haastavampi, vaatii hieman ketteryyttä, tasapainoa ja myös sitten vapaata seinätilaa sekä mahdollisesti otat sen tuolin siihen lähistölle. Eli kyseessä on seinäkyykky. Kokeile liikettä myös sen mukaan, jos sinulla on polvissa kipuja, niin miltä liike tuntuu. Katso ensin kun näytän, eli tullaan seinän viereen, otetaan pieni askel eteenpäin, paina selkää seinää vasten, sieltä ristiselkää myös. Ja sieltä kädellään pieni askel, otetaan taas eteenpäin ja sieltä tullaan sitten alaspäin. Eli liike näyttää tältä. Kyykyn syvyyden sovitat sitten siihen omaan polvien, lonkkien liikkuvuuksiin kuin myös sitten lihasvoimiin. Tästä pois tullessa, jos saat sen tuolin siihen lähistölle, ota siitä tuolista tukea toisella kädellä tuolta seinästä, kallistetaan ensin vartaloa, tuodaan paino jalkojen päälle ja noustaan sieltä ylös. Eli tältä näytti liike ja sitten testaamaan. Jos tarvii vähän siinä jotain huonekalua siirrellä, että saat sen kohdan, voit taas pysäyttää videota tarvittaessa. Mutta muussa tapauksessa minä tästä aloitan liikkeen näyttämistä uudelleen. Haet sen hyvän asennon, selkä siellä seinää vasten. Tullaan vähän askelta eteenpäin. Minulla ei ole ihan paras tilanne, kun on tuo matto tuossa alla. Toivottavasti se ei pääse siitä liikaa luistamaan. Tätä liikettä varten myös ne tossut on hyvä olla siellä jalassa, ettei ole liukkaat sukat. Hyvä. Sieltä kun on hyvä asento löytynyt, liuutat vähän sen alaspäin. Sitten kun ollaan päästy siihen hyvään asentoon, niin siinä hetken aikaa istutaan. Minä katson tuosta kelloa, niin ollaan semmonen puolisen minuuttia suunnilleen. Jos alkaa tuntumaan ennen sitä jo, että alkaa reidet liikaa pakottamaan tai vaikka sinne polviin tulee sitä kipua, niin nouset toki heti sieltä pois. Ajatuksena olisi myös tässä asennossa, että polvet ja nilkat olisi siellä samassa linjassa, samalla kohdalla. Eli sen verran niiden jalkaterien pitää olla siellä edessäpäin, että pysyy se asento hyvänä, säärien asento suorana. Hyvä. Sitten noustaan sieltä pois. Ota tukea tuolista, kallista vartaloa eteenpäin ja sitten työnnät itse sieltä ylös. Vähän ravisutellaan välissä. Meillä on 2 kertaa tehdään vielä. Toisella kierroksella me otetaan, jos tuntuu sopivalta, otetaan pohkeiden liike mukaan. Eli mennään tuohon samaan asentoon hetken päästä. Minä näytän taas tässä, voit seurailla vähän siinä tauon aikana. Mennään sinne samaan asentoon. Hyvä. Jännitä vähän keskivartaloa näin. Ja sitten sieltä nostetaan kantapäitä ilmaan. Eli pohkeille liike. Tämä on sitten se seuraava versio. Mutta vielä voit vähän ravisutella jalkoja. Voi siellä vähän nostella polvia, miltäs ne reidet tässä kohtaa jo päivän jumppaa tuntuu. Saattaa olla jo vähän väsyneemmät, niin tee sitten sen mukaan. Mutta asettaudutaan taas sinne seinää vasten. Toinen kierros. Hyvä asento, katsot jalat on siellä lantiolevyisessä haara-asennossa suunnilleen. Selkä, ristiselkää pyrit painamaan sinne seinää vasten. Ja nyt kun tehdään niitä varpaiden nostoja, voit ottaa tuolista seinästä myös tukea. Ehkä ei kannata mennä niin syvälle kuin äsken menit. Jätetään vähän tänne ylöspäin ja sitten sieltä kantapäiden nostot. Nostat ylös ja alas. Ylös ja alas. Tehdään 10 nostoa. Samalla ne reidetkin alkaa vähän siellä tuntumaan. Hyvä. Ja seis. Taas takaisin sieltä nouset ylös, astutaan ylös, taputellaan jalkoja. Pieni ravisuttelu. Vielä olisi jäljellä se yksi viimeinen seinäkyykky. Ja sitten on tämä jalkojen lihaskuntoharjoitus tullut valmiiksi. Mutta jos tuntuu, että tämä seinäkyykky ei ole ihan se sinun juttu, voit tehdä tämän viimeisen kierroksen vaikka rauhallisia istuutumisia tuolille, niin että pyrit sitä istuutumista jarruttamaan aina mahdollisimman hitaaksi. Ja sillä tavalla saadaan sinne vähän semmoista staattisempaa pitoa siihen liikkeeseen. Mutta muussa tapauksessa otetaan taas se hyvä asento siellä seinää vasten. Painat vähän sitä ristiselkää, jännität vatsaa.
ota tukea tuolista, jos se on siinä, astut jalkoja sinne eteenpäin. Ja sitten sen verran menet sinne alaspäin, kun tuntuu sopivalta. Sieltä hyvä asento. Ajatuksissa voi vähän just niitä polvia varmistaa, että ne polvet menee siellä samaan suuntaan varpaiden kanssa, ettei ne mene tänne yhteen. Koitat pitää hallittuna. Haet sen hyvän asennon tässä näin vielä. Viimeisiä sekunteja pysytään ennen kuin noustaan pois. Sieltä pieni pito vielä. Hyvä. Ja sitten ota tukea. Sieltä kallistat vartaloa, astutaan takaisin pois. Ravisutellaan vähän jalkoja, taputellaan sieltä reisistä rennoksi. Näin. Siitä tuli valmista meidän jalkojen lihaskuntoharjoituksesta. Toivottavasti tämä harjoitus oli riittävän tehokas sinne myös sinun reisille ja pakaroille ja sai hyvän tuntuman lihaksiin. Nyt tämän harjoituksen jälkeen voi olla hyvä pysyä siinä vähäsen aikaa liikkeessä. Voit kävellä siinä edestakaisin kotona tai sitten jos haluat, voit tehdä nettijumppien kanavalta lyhyen loppuverryttelyn. Pidemmät venyttelyt taas etureisille, pakaroille, pohkeille kannattaa tehdä sitten muutaman tunnin päästä tästä harjoituksesta. Eli ei taas tehdä pitkiä venytyksiä suoraan siihen lihaskuntoliikkeiden jälkeen. Ja jos tavoitteenasi on kehittää niitä jalkojen lihasvoimia, niin muistathan, että 2 tai 3 viikossa semmoinen nousujohteinen lihaskuntoharjoittelu kehittää niitä lihaksia parhaalla mahdollisella tavalla ja pyrit aina siihen, että ne liikkeet, mitä teet, niin oikeasti myös tuntuu siellä lihaksissa. Pyri sieltä nousujohteisesti lisäämään vastusta tai vähän myös vaihtelemaan niitä harjoituksia, että saadaan vähän erilaista ärsykettä sinne lihaksille. Ja todellakin, jos haluat tähän loppuun tehdä vielä tuommoisen pienen loppujäähdyttelyn, niin tästä sivusta löytyy yksi vaihtoehtovideo siihen. Kiitokset kun olit mukana ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!